sitä, että jengi käy jossain lenkillä, vaikka ihan pikku rahalla voisi kehittää jonkun järkevän harrastuksen, ruveta vaikka vetää traktorpullinkin tai... Seppo. Kato, Sepolla on vähän tunteet pinnassa tässä. No, mitä sä oot mieltä sanotaan vaikka tosta ilmastonmuutoksesta? No, meillä on 2 kaupunkimaasturia ja sitten kun me lähdetään ulos, niin me jätetään valot päälle ja jääkaapin ovi auki. No right, mutta on ihan vähän marginaalista kyllä. Mitä sä teet duunista tuolla? Mä teen kännykkään taustakuvia ja luon roskapostiketjuja ja chattailen pornosaiteilla. No tuo on ihan helvetin jees. Onko se sun se pinkki yksisarvinen taustakuva? Sä oot all right. Pääsisit sä mitenkään meidän kanssa huomen tohon Ostareen parkkikseen, että tanssii alasti Karitsan veressä? Tosiaan varmaan aika moni ilastus, että Seppo ja minä. Ja Lucifer. No se ei kyllä valitettavasti käy. Mikseikään, onko sun jotain muuta? Ei, mutta teillä on. Mitä niin? No vitsi, kun mä laitoin teille mehuihimyrkkyä. Että te olette kohta poissa ja sitten mä jauhan teistä nakkeja ja myyttelät tuohon pizzeriaan. Pojat, hei. Come on, kyllä kai te nyt tämmöistä osasitte odottaa kaiken kissojen kiusaamisen ja rokin rämpytyksen jälkeen. Ette kai te nyt kuolemaa pelkää. Tehän pääsette mestarin viereen. Ei aikaakaan, kun te jo uiskentelette laivameressä ilman silmiä. Ajatelkaa sitä. Mä haluan Kuomentaa! Huora myöstettiin!